Syyskuun 9. päivä. Herra, auttajani, sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisieni silmien eteen. Psalmi 23. luku ja 5. jae. Palestiinassa paimenen huolehtii siitä, että alue, missä laumaa paimennettiin, ensin puhdistettiin kaikista vaaran tekijöistä. Lampaita uhkaa erityisesti kaksi vaaraa, jota ulkopuolisen tarkkailijan on vaikea havaita. Myrkylliset ruohot, jotka tappavat heti, ja pienet kivenlohkorit, kätkeytyneet myrkylliset käärmeet, jotka purevat laitumella olevia eläimiä. Vitsansa ja sauvansa avulla paimenet kaivaa kuolettavat ruohot maasta ja tappaa myrkylliset käärmeet. Sitten hän asettaa ne kivien päälle kuivumaan kuumaan aurinkoon. Meidänkin ympärillämme on vihollisia. Lampaiden olisi mahdotonta itse hävittää myrkylliset käärmeet ja kasvit. Mekään emme yksin pysty vastustamaan hengellisiä vihollisiamme, sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtioita vastaan, tässä pimeydessä hallitsevien maailman valtioita vastaan. Pahuuden henki olentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Efesolaiskirje 6 jae 12. Varsinkin suurin vihollisempi saatana on sekä valhettaja, valhetteleva ja keksiläs. Hän on suuri petturi ja hyökkää kimppuumme usein aivan yllättäen. Hän on myös voitettu vihollinen. Lampaat voivat laiduntaa turvallisesti kuolleiden käärmeiden ja kuivumassa olevien ruohojen ympäröimänä. Mekin aterioimme hengellisessä pöydässä, joka meille on valmistettu vihollisiemme silmien edessä. Saatana ei voi vahingoittaa meitä, kun luotamme Jeesukseen, Jeesuksen nimeen ja vereen. Hän on hyvä paimen, joka on voimakas ja paholaistakin voimakkaampi. Herra, kiitän ja ylistän sinua kaikesta, minkä annat minulle. Olenko tietoinen hengellisistä vihollisistani? Miten voin antaa Jeesuksen sovittaa ja voittaa se puolestani tänään?